täällä on tarkoitus viljellä myöskin omat kasvikset ja erilaisia yrttejä. Me täällä saarella muun muassa Aloa Veera on semmoinen kasvi, joka kasvaa hyvin, hyvin ja siitä saadaan hyvää aromaattista öljyä ja myöskin voidaan ruokana käyttää. Joo. Mennään ensin tutustumaan vähän näihin huoneisiin tänä A-kerrassa. Kauniita tropiikin kukkia, mahtavia, 10 senttiä halka. Ja Aloe Veraa löytyy täältä, muita yrttikasvia. Joo. Täällä on huoneita. Ja voimme tutustua aika yhteen näistä huoneista. Joo. Tässä näkyola tuonne kylille. Se on rauhallinen paikka eristyksessä. Ja kylpyhuoneessa on hyvät varusteet. Tässä huoneessa on muun muassa jacuzzi, tällainen amme, jossa voi rentoutua ja hoitaa. Sinne on kiva pulahtaa. Sinne on kiva pulahtaa ja voidaan pistää vaikka turvetta vähän sekaan. Se on tosi hieno. Tai aromaattista Aloe Veraa. Ja suihkut ja kaikki löytyy. Kyllä. Sitten täällä on tällaisia aulatiloja, joissa voi istuskella ja lueskella ja jutella, nauttia olostaan. Pitää vähän siestaa auringon lomassa. Joo. Tässä on takkahuone, joo, jossa voi myöskin pitää kokouksia, neuvottelutilaisuuksia. Voidaan järjestää tuonne näytöt, kaikki tämmöiset koulutusmateriaaliasiat, meillä on täällä järjestyksessä. Ja siitä saa sitten juomaan. Tässä talon sydän. Jaa, talon sydän, keittiö, emännän keittiö, emännän valtakunta. Meillä on kokki täällä, joka meksikolainen kokki Alfredo, joka voi järjestää hienoja illallisia. Ja täällä on sitten niin kuin perinteisesti tämmöinen bed and breakfast, eli aamiaispalvelu, mutta kaikkea muutakin ruokaa järjestyy. Myöskin ajurveda ruokavaliot. Ja tässä on ruokailuhuone. Tässäkin voi pitää palavereja vielä iltaisena. Joo. Ja tässä on parveketta ja tässä on talon emäntä. No niin, hello. Hello, hola. Hola, heti. Hola. Me palvelemme tämä suomen kielellä, ruotsin kielellä, tarvittaessa englannin kielellä ja myöskin espanjan kielellä. Joo. Se, hola, se. Bueno, bienvenidos a Casa Natura. Es un placer para nosotros presentar esta casa para que vengan a pasar vacaciones y a tomar tratamientos y pasar un buen momento. Ja hän paremmin näkyy näin. Me pidetään erilaisia kurssia. Hänkin pitää sitten kurssitoimintaa, esimerkiksi tämmöisiä taidekursseja. Meillä on tietenkin turvekursseja, meillä on ayurveda-seminaareja, joogaa ja meditaatiota. Ja ihan semmoista kurssia, mitä sinä itse haluat järjestää. Tervetuloa omalla ryhmällä tänne ja voi varata koko talon. Täällä on 8 tällaista samanlaista huonetta, mitä 2 hengen huonetta. Ja sitten tuolla yläkerrassa on vielä tämmöistä yleisempää makuutilaa, esimerkiksi lapsille ihan kivaa semmoista peutilaa ja makuutilaa. Tänne mahtuu 16 henkilöä kivasti sisälle. Mennäänkö katsomaan vielä hoitotiloja? Sitten mennään katsomaan hoitotiloja vähän. Very nice.
terapiakoira. Mikä sinun nimi oli? Voima. Voimakoira. Sano moikka. Moikka. Ystäville moikka. Se on pieni heippa, hei. Pieni pentu vasta, mutta no niin. Siitä kasvaa hieno terapiakoira. Ja tässä on uima-alta. Joo. Uima-alla sitä puhdistetaan säännöllisesti aina 3 kertaa viikossa. Me käytetään tämmöistä happipuhdistusjärjestelmiä. Koko talossa niin meillä on semmoinen terve talo -periaate. Käytetään mahdollisimman terveitä materiaaleja, hyviä kaikki aineita, jotka ei haittaa terveyttä. Ja jos on homea ja erilaisia kemikaaleja, altistusongelmia, niin pyritään niin välttämään kaikkea sitä. Ehkä 3 kertaa viikossa puhdistetaan kaikki? Joo, täysin koko ajan me puhdistetaan ja sitten siellä on tämmöiset hapetuspuhdistusjärjestelmät. Sielläkö on nyt malli makuuhuoneesta? Joo, tässä on yksi huone, joka voi katsoa, tämmöinen makuuhuone. Makuuhuone. Tämä yleensä on kiva, esimerkiksi kurssin vetäjille, niin on mukava huone. Kaunis näköala tuolta maisema. Tämä on rauhallinen paikka. Tässä välillä ei ole mitään liikennettä, ei taloja. Tämä on ihan semmoinen oma kukkula, pikkukukkula. No. Oma alueensa. Sitten täällä on myöskin jacuzzia monessa huoneessa. Korealtaat. Ja tämän tyyppisiä huoneita on sitten, kahden hengen huoneita on? On 8. 8 kappaletta. Hieno, kyllä täällä viihtyy. Huoneesta kun tulee ulos, niin on tämmönen uima-allas näkyy. Tässä on meidän hoitotilat, spa-hoitotilat. Hoitotilat täällä. Muun muassa turvehoitoja nyt sitten tehdään täällä. Täällä on just tehty hienot maisemat. Tehty turvehoitoja. Tänne saadaan 3-4 hoitopöytää tänne, jos teillä on kursseja, ja sitten voidaan nyt pariskunta hoitaa tässä samanaikaisesti, ja sen jälkeen on hieno jacuzzi-amme, johon voi mennä pulahdella sitten ja rentoutua tässä, ja ulkona tarjoillaan sitten näitä virkistäviä smooth-juomia ja vähän semmoista purtavaa. Mm. Tällainen idea on, että me tänne tullaan niin kuin ajan kanssa vähintään pariksi tunneksi viettämään aikaa ja nauttimaan. Ja sitten hoitokertoja on useampia. Vähintään suositellaan 5 hoitokertaa, jolloin saadaan hyviä tuloksia. Sauna on matkalla Suomesta jo tänne, että jouluksi päästään saunaan. Infrakunnan sauna on tuossa, mulla jo valmiina autossa ja peräkärryssä ja pystytetään ihan kohta. Joo. Varsinainen toiminta me käynnistetään tää tammikuun toinen päivä ensi vuoden alusta, niin silloin alkaa toiminta olla. Meillä on koulutettu täällä tänne hoitajia, eri alan hoitajia. Meillä on perushoitajien koulutus, kiertokoulutukset ja muut. Ja sitten he saavat suomalaisen turvekoulutuksen, ajurikoulutuksen ja muuta erikoiskoulutusta. Ja tässä on nyt tehty jo turvehoitoja, kokeiltu ja hyväksi havaittu, että tässä on todella hyvä tehdä hoitoja ja virkistävä ja rentouttava. Joo. Täällä on sitten kaikki hygieniatilat hienot syksyn täällä. Joo, Heikki teki tässä juuri tämän viikon aikana 10 hoitoa. Ja erittäin suuri määrä ihmisistä kärsii erilaisista selkäongelmista täälläkin. Ja 10 hoidettavasta 4 oli paha virheasento selässä ja kovat kivut, ja jopa 1 hoidolla päästään jo hyvin tuloksiin. Eli keskitymme just näihin selkäongelmiin ja rentouttaviin hoitoihin. Kyllä. Se on meidän niin kuin se stressin poisto on tärkeää. Täällä nauttia sitten. Voi nauttia auringosta. Ja siellä onkin jo yksi. Ja terapiakoiravoima siellä antaa omat terapiansa. Good. No niin.
tervetuloa tänne ja ottakaa ryhmä, pistäkää ryhmä kasaan ja tulkaa tänne porukalle. No niin, tervetuloa kaikki. Gracias. Gracias, Kalevi. Gracias, Heikki.